Mika? Hei! Näitä on Samin näkemäni sakaali. Kuinka minä voisin kertoa sen hänelle? Olen vain sökö. En minä uskalla. Mikä onni, että voisi kysyä minulta. Mikä on neuvosi, veli Kuoma? Minähän tiedän kaikesta kaiken, mutta varsinkin naisasioissa olen haka. No anna tietenkin Pimulle suklaata, siitä hän ne tykkää. Ota vaikka se keksisuklaa sieltä sänkysieltä ja that's it. Mango harrasti jumppaa, kannattiko sen kokeilla? Hei! Siitä tuli Rusiina. Mango harrasti jumppaa, kannattiko sen kokeilla? Vautsi mikä Siitä tuli Rusiina. Jospa rakas veliseni muutettaisiin vähän suunnitelmaa. Tuosta tytöstä näkee heti, ettei hän voi sietää suklaata. Taita hänelle puusta oksaa. Tytöthän pitävät kukista. Mutta Karsta, antaisin mieluummin kukkia. Kai sinä paremmin tiedät kuin minä. Sökö on oikea idiootti. Risuja tytölle. Meitsin vuoro. Voi Karsta, vääryydellä et saavuta mitään. Nyt langetkoon nuoren veljesi tielle onni, jota älköön kukaan käykö rikkoon. Vaatimattomuus, se on kaunista ja monen mielen. Noin. Ja nyt nähdään, kuka voittaa daamin. Sökö! Tyttö ei pitänyt minusta. Hän otti oksat ja häipyi. Mitä minä nyt teen? No voi. Sinun on paras unohtaa koko tyttö, mutta minun täytyy nyt mennä. Moro vaan! Ehkä minun pitäisi pyytää anteeksi niitä risuja. Ja minä rakastan sinua joka päivä. Me perustamme perheen. En halua olla kanssasi. Senkin iljetys. Karsta, sinä huijasit minua. Mene pois. Pärjään yksin. No en minä tätä olisi halunnutkaan. Hyvää jatkoa sitten vaan. No en minä sitten tätäkään enää tarvitse. Kuule, kun minä pidän sinusta. Katso, nuo oksat, jotka annoit minulle, ovat alkaneet itää. Ihmeellistä, kuin taikaa.